Etelä-Korean ilmavoimien ensimmäinen F-35 monitoimihävittäjä esiteltiin keskiviikkona Lockheed Martin lentokoneyhtiön tehtaalla Texasin Fort Worthissa, mutta juhlia synkensi uutistoimisto Bloombergin julkaisema USA:n ilmavoimien arvio konetyypin kustannusten noususta. F-35 on voiman symboli, joka muistuttaa meitä kaikkia siitä, että yhteistyön kautta valtiomme ja kansalaisemme ovat paremmin turvassa uhkilta ja siten tulevaisuutemmekin on entistä turvatumpi, hehkutti Lockheed Martinin toimitusjohtaja Marilyn Heuson 450 kutsuvieraan juhlayleisölle, johon kuului Etelä-Korean asevoimien korkein johto. Etelä-Korea on tilannut yhteensä 40 F-35A Lightning-hävittäjää. Korealaisten lentäjien koulutus alkaa USA:n ilmavoimien Luken tukikohdassa Arizonassa, ja ensimmäisten hävittäjien on määrä siirtyä Etelä-Korean Gyeongyun tukikohtaan ensi vuonna. F-35A-hävittäjät ovat yksi viidestä tarjokkaasta Suomen puolustusvoimille, joka luopuu ilmavoimien vanhoista F-18 Horneteista ensi vuosikymmenen aikana. F-35 vahvimpana myyntivalttina pidetään sen häiveominaisuutta eli hyvin pientä tutkapoikkiprofiilia, joka antaa sille edun ilmataistelussa. Texasissa keskiviikkona pidettyjä F-35-juhlallisuuksia varjosti Bloombergin uutinen, jonka mukaan Yhdysvaltain ilmavoimat eli USAF voi joutua perumaan jopa kolmasosan F-35-hävittäjien tilauksista nousseiden käyttökustannusten vuoksi. Leikkauksia luvassa Bloomberg viittasi ilmavoimien sisäiseen kustannusselvitykseen, jonka mukaan F-35-hävittäjien käyttö- ja huoltokuluja pitäisi leikata 38% seuraavien 10 vuoden aikana, jotta niiden käyttöön varatut puolustusbudjetin rahat riittäisivät. Yhdysvaltain asevoimat on tilannut alustavasti yhteensä 2456 F-35-hävittäjää, joiden on tarkoitus korvata lähivuosikymmeninä useita vanhenevia konetyyppejä, muun muassa F-15 ja F-16-hävittäjät. F-35 korvaa myös vanhat F-18 Hornetit, mutta uudemmat Super Hornetit pysyvät tärkeänä osana varsinkin USA:n laivaston lentokalustoa. Ilmavoimien ja laivaston lisäksi F-35-hävittäjiä on tilattu Yhdysvaltain merijalkaväen käyttöön. Ulkomaisia yhteistyökumppaneita ja asiakkaita F-35-projektilla on toistakymmentä. Yhdysvaltain ilmavoimat USAF on suunnitellut tilaavansa kaikkiaan 1763 Faradia-35 ilmavoimien evaluaatiotoimisto on kuitenkin nyt laskenut, ettei niin suuren konemäärän ylläpitoon ole varaa tiedossa olevien budjettiraamien sisällä. USAF voi sen vuoksi joutua peruuttamaan jopa 590 koneen tilauksen, Bloomberg kertoo. Yhdysvaltain puolustusministeriö Pentagon on arvioinut F-35-hankintojen hinnaksi $406 miljardia eli nykyisen vaihtokurssin mukaan noin €330 miljardia. Bloombergin mukaan Pentagon arvioi F-35-laivaston ylläpitokustannukset konemallin koko elinkaaren aikana vuoteen 2070 mennessä jopa tuhansiksi sadoiksi miljardiksi dollariksi eli 890 miljardiksi euroksi. Lockheedin kulut paisuvat. Presidentti Donald Trump on useissa julkisissa lausunnoissaan pitänyt Lockheed Martinin hintoja liian korkeina ja suosinut puheissaan avoimesti Boeingin Super Hornetia, muun muassa presidentti Sauli Niinistön vieraillessa Valkoisessa talossa viime elokuussa. Trump sanoi Suomen olevan jo ostamassa Boeingin koneita, vaikka uuden konetyypin valinta tehdään vasta 2021. Yhdysvaltain liittovaltion budjettivirasto arvioi viime lokakuussa, että F-35 parantaa Yhdysvaltain asevoimien suorituskykyä, mutta sen ylläpitosuunnitelmia pitäisi tarkistaa, jotta asevoimilla olisi varaa käyttää koneen toimintakykyä täysimääräisesti. USAF:n tuoreet kustannuslaskelmat eivät vielä tarkoita, että koneiden tilauksia todella jouduttaisiin peruuttamaan, ilmavoimien tiedottaja Ann Stefanik sanoi Bloombergille, että julkitullut selvitys on vain virkatyönä tehty arvio rahojen riittävyydestä. Hänen mukaansa ilmavoimat työskentelee puolustusministeriön F-35-toimiston kanssa löytääkseen keinot kustannusten leikkaamiseksi 38% ensi vuosikymmenellä.
F-35 on lentänyt osana Yhdysvaltain asevoimien lentokalustoa jo muutaman vuoden ajan sekä USA:n omassa ilmatilassa että ulkomailla, myös Etelä-Koreassa. Lockheed Martin on toimittanut asiakkailleen toistaiseksi 280 konetta, ja konetyypin käyttäjiksi on koulutettu 58 lentäjää sekä 5600 mekaanikkoa ja muita tukihenkilöitä. Ilmavoimien F-35-kustannusten kasvu johtuu Bloombergin jutun mukaan suurelta osin Lockheed Martinin panoksesta koneen huoltotöihin, ylläpitokustannuksista noin puolet muodostuu valmistajayhtiön kuluista ja toinen puoli on